Ai niin, tää on No. Venäjää. En mä No, nauhoita. voi sen silti pistää. Niin no. Kai sillä nyt niin väliä. No tästä tulee ainakin jotain, tonne varmaan kerkee ton A-hake. Joo. Mikä on sinänsä tietysti hölmöä, koska sitten ei saa muuta tehtyä, mutta... No mennään siellä. Niin sanotusti toisessa aallossa sitten. Niin, eihän me pelata Venäjää, me pelataan Ukrainaa. Niillä on samoja vehkejä. Nehän on kai tässä samaa asia. Niin. Ennä. Ei tänne vissiin tullu muita. Näkö rantaa pitkin sitten vai? No, voidaan nyt kokeilla. Mä... Mennään vaan. Joo. Siis kun jos sinne pääsee tonne niitten puolelle, niin sittenhän tää on hyvä, mutta tuskin niin pääsee. Seurata tuota rantaa, ettei tuo rantakivillä mene jo. Ainoa on, että nousee tommonen helvetillinen pölypilvi, että sen näkee kilometrin pää. Tää on uusi efekti. Oho, niinpä nouseekin. Tää nyt vähän jumittaa. Aa, me eteenpäin. Se on siinä samalla tasalla sun kanssa. Mistä ampuli? Sieltä edestä. Se on sillä samalla tasalla, mitä me liikuttiin. Ei niin onkin. Joo, se on totta. En mä sitä nähnyt tosta. Oh. En mä tajunnut, että se oli tuoton kiven takana. No, se sattuu sun kanssa. Kalli. Joku en mä niinku... Mä en hahmottanut sitä siellä. Kyllä mä sen sais kautattua heti, kun sitten tajusin, missä se on. Se oli tosiaan kun ensin se näytti, että se ampui sieltä alempaa rannasta. Et ei se ollut kyllä, se oli toi. Joo, se oli se sama taso. Joo. Oho, mä sain sen epäsuunnan. Oho. No, sehän käy. Tää nyt sit... En tiedä, se peruuttelee mun päälle. Mä kuolin sen takia. Mä peruuttelen. Tää on vähän tässä pelissäkin semmoista samanlaista. Se on minä, eikä kukaan muu. Sitten kaikki kuolee. Niin se on. Se jäi tohon sitten jumittaa, niin täältä ei pääse kukaan mihinkään. Niin. Vaikka sen tähtäilyn sijasta ampuisin, niin se ei haittaisi mitään. Nyt varas siinä voi kohta takaa tulla vähän. Mä en niin. Mennä katsoa, ettei tuo. Ei tuu.
nyt se vihdosta viime rohkas mieleensä ja lähti etenemään. Ei, kyllä se edelleen jäi tänne jumittaa. Mutta dammit. Sä sait jotakin. Siellä meni toinenkin. Tää kamala vehe, kun täällä osuu kylkkyä. M551 saapuu sieltä kirkon rannan reunasta. Okay. Ja se kuoli. Sehän meni jo. P8, mä käyn murjaseen niitten lähtöruutuun, jos kerenkin. Joo. Ja helikopteri jossa. Joo. Mut siis jumalauta vieläkin 5 kilsaa. Mä oon kyllä niin toivotonta. Miks nää pitää lähteä näin helvetin kauan? Oma IS-6 menossa sinne niitten spawnille. No se menee sitten sinne. Se oli ihan oikein, toi oli just se, mikä jumitti siellä sillä IS-4. Kuulukin pommittaa helvettiin. Se oli ihan oikein. Sehän tappoi muutkin, sillä rupesi töniä mua. Niin teki. Tää mene sinne ruopaan niitten spawnin ja se siinä käy noin.
Wow. Mitä mä sain PMP1:een kuulunen camouflage? Tää ei ollut hyvä peli. Deforming Forest Camouflage. Deforming Forest. Mä oisin kyllä voinut nyt käydä tuupakillaan. Joo, hetki. Deforming Forest Camouflage. Vai se on toi, joo. Ready, steady, go. Yes. Saanut Battle Pass sitten kun rewardi. Täytyy käydä kattoo se seuraava. Joo. Ai jotain boostereita sais. No toivottavasti. Voin vaikka hukata niitä sitten jo. No, vaihtoehtoja on A:n kautta C:lle tai sitten pohjoiseen etelään. Pääsee A:n kautta, on meno johonkin, mutta... Piru hieno lähtöpaikka, että noin kohon mä en kerke. Ne kaiken maailman centurionikin ohi. Täällä on Lorainia ja... Meneeköhän tää Loraini tänne vai jää odottaa? Vittu! Ei jää odottaa. Vapaan peli, älä nyi. Viiseli kuoli. Sitten mä yritän panajalta sen. Siellä Levard ykkönen. Ui perse! Oi siinä joo. Savujen vasemmassa reunassa. Joo. Siinä on joku muukin siinä C:llä. Niin on. Mistä sitä nyt sitten ammuu? Tää ottaa tätä. Se on sen talon takana se leopardi. Okei. Mä en näe sitä. Sieltä veri veri. Mistä tota ammuta? Siinä se vilkkuu nyt se. Joo. Ne muualla se. Vitukku varmaan autos kanssa.
Oho. No niin, just. Ai, se oli sitten tollanen. Spawnille ammutaan jostain. Aha. Tuli kyllä tollain niinku jotenkin etuviistosta vasemmalta. Täällä on yksi. Oho. DF-105. Mä vaan tuijotin siihen, mistä ehkä mä sen viimeksi kadotin. Joo. Tähän se siellä sitten on. Mut ihan C-lläkin nyt väkeä. Niin no. En mä pääse sinne, tossa on yks mikä tuijottaa mun. Voi helvetin DF. Ah, se ampuu nyt sieltä etelästä. Se ampuu, joo, se on siellä vitun metässä. Yritetään nyt sitten. Se on vieläkin se DS. Oo. Nyt on kaksi siellä nyt pörräämässä. Noniin.
päästään nyt sitten. Jos löytää se DF vielä. Ei. Mä taas löydän niinku yhtään ketään. Tossa on joku. Menee tiellä. Aata kohti. Okei. Palkuttaa helikopteri täällä jossain. Totta kai. Se on oma. Vitu DF. Anteeks. Piru. Senkin. DF. Leopardi oli metsästämässä mua. Oliko? Rosson yks. Joo. Tiike. Mä pystyn kerkeisikö kääntää. Tossa nyt. Tu kaksi. Joo. Ai mä en niinku osunut siihen. No nyt se siis saatana TF näki mut taas. Ei ollut TF kun Marte. Tää tuli tappaa mua ihan pelkästään. Marte. Joo, se on nyt siellä etelässä. Okei. Missä tää nyt sitten propise? Ei näe. Täällä Ukrainalla pelaa, niin ei me mitään voiteta, mutta kyllä ne sitten ne muut aina voittaa, kun ne pelaa, tai niin, mehän ei pelata tunnusteilla. Niin. Me ei pelata Venäjällä. Käytetään vaan näitä. Joo, siirrytäänkö me siihen Amerikkaan? Joo. Mulla on kyllä PTR ZD, niin 662 vajaa. No otetaan sitten yksi näillä. Saadaan se pois. Missä tulee sieltä. Mä otan nyt ton Battle Passin. Joo, otan vaan. 200 sen leijonan ja Universal Backupia. Oho. Ja sitten 100 000 leijonaa.
Okei. Okay. Pistetään toi 200% leijona tähän Ukrainaan, niin... Niin. Kuitenkin tää Ukraina antaa kohtuu hyviä leijonia. Totta. Ja. Jaha. No. Mä menen tuosta no. etelästä tuohon sniperin paikalle. Me kokeilemaan. Mä käyn tuori itelleen tuota perinteistä. Pingi 130. Niin on, mulla on kyllä 132. Toi ruoho nykii tuulessa. Joo. 135 ping. No voi helvata, johan siellä on joku siellä. Jaa, selkeä. Ei, nää pisti tänne tän tykistä. Mä en näe sitä ton savun takia. Oi persussi, alivijäki. Se me ei tonne pysty vaikka.
Saatukko näkeen tai helikopteri? Eh. Se on jossain. Tappo vaan just yhden meikäläisen. Joo, aluette kakkonen. Mitä vittua? Eikä sun korjaa. Mä kuulin kuulla, että mistä ihmeestä se oli ihan vieressä. Noin. Nyt mä kerkiäisin tiputtaa tää pommin. Joo, se olisi hyvä. Onkohan niitä nyt spawnilla? En tiedä yhtään. Täällä näy oikein missään mitään. Sinne meni. Maus. Yksi semmonen. Joo. Se oli ihan lihava targetti, maali. Niistä pitäisi saada jotain erikoispisteitä. Niin pitäisi.
ei vaan täällä tosi paljon muitakin, mistä pitäisi saada. Saat tuplarahat heti, kun saa sen turmsi hengiltä. No sitten olisi saanut ihmetellä, jos olisi maussi selvinnyt 5000 kilon pommista. Oi saasta! Mä sain sen PTRZ:n. Katsotaan mitä se maksaa. No ei se ole paha hintana. Tää eikö tässä ole missä on se... Toi... Siinä on se Sergei katolla. Sergei katolla, niin. Joo. Tähän menee tähänkin päältä reittinkin ihan hyvin. Joo. Mutta ei mulla oikein mikä laittaa sitä. Mikäs sitten laittais grindaukseen? Tunguska vai T80U vai T90A? Vai S? Vai tuota, Sprut SP? SD? Sprut? Tää on joku spurku. En tiedä. Kai se T80 pitää olla sitten. Varma. Mulla on se PTRZD. Mikä? PTRZD? Siis se, minkä sä just nyt tässä sain, on se 17 000 jäljellä vielä. Okei, okay, joo joo. Jees. No, mutta pidetään taukoa ja vaihdetaan maata. Vaihdetaan. Ai ai, tähän täys sitten. Bradley Merkava XM803 XM1 M60 Öli Voli ja M163. Sitähän on mukaan tulossa. Parempaa lentokonetta. Ei. Ei todellakaan. Mikä mulla on grindauksessa? M1A1HC. Niin ja tossa on tulossa toi Squadron Vehicle. Australialainen Abrams. Ja niin toi AIM. Niin. No. Tuo 400 000 jäljellä vielä. No, joo. Kyllä nyt täytyy sitten noilla mennä. Boosteria olisi jo. Varmaan kylmää, kun oltiin tänään pyörälenkillä. Niin. Siellä oli tänään, siis se kylmeni jotenkin illalla. Joo, tosi siis raaka. Aamulla ja päivällä oli ihan lämmin, kun... Päivällä mekin käytiin iltapäivällä. Joo. Sitten hikos niin saatanasti. Siis, aivan tosiaan toi T-paitakelit ja... Joo. Ei illalla enää olla. Se kylmeni jossain kuuden aikaa. No, oltiin mistä ennen takaisin. Tuota... Joo. 8 kilsan lenkkistä oli ensimmäiset 4 kilsaa pelkkää nousua. Aivan hiestä märkänä. Sitten oli saatana melkein 4 kilsaa pelkkää laskua, niin vittu, rupea pää jäätyy. Joo. Kypärän alta. Siinä sai varmaan kylmää. No. Se on mahdollista. Miten käydä hakemaan tuon A:n tuolta? Joo, pakko se on. Ammuskella sinne alarinteeseen, sieltä joku on tulossa. Jaha, tossa nyt sitten, onks tää nyt se tyyppiä 93, onks tää se kauhea kiitäjä? Joo. Se on, että menee muualle. Ah!
Mitä toi nyt ryskyttää? Mitä helvettiä lähet jollain PT-vitosella? Niin. Sama menee vaan. Oliks siellä? Oh. Onhan siellä, kun se ampuu takas. Tämä mulla on tykkitorni. Mä yritän. Kuvan tää nyt vaan. Hit. Joo. No sillä meni tykki. Hyvä. Mulla on 30 sekkaa korjaus. Ei se palautu. Ei juu. Ei tappaa, mutta... Joo. Mä muista 2 kertaa ja ei liittää. No siinä on XM ja merkkava, eikä ne saa sitä tapettua. Savuista ampu sivusta. Savujen läpi tänne nais. Mikähän täällä nyt on sitten tilanne täällä? No. Tuo on yksi. Okei, tuo kylässä on joku. Joo, ja sitten se tota... Se vaan näkis. Tossa on yks. Sitä mä ammuin. Herran Jumala, mä nään... Tuolla nään yhden. Missaile brei. Ei se kerkes turva. Voi helva, se oli tosi kaukana. Ois siihen voinu osua, jos se ois pysynyt paikalla. Olisit viheltänyt sille niinku peuralle, niin se olisi pysähtynyt. Niin, ei se auta. Ei toi oli niin meno päällä, ettei toi olisi pysähtynyt. Oh, damn. No
törteli esiin. Ja siis... tuli taas tolla. Toi on muuten ärsyttävä tossa Bradleyssä, kun se pistää sen aina se aseistuksen piiloon. Hassu, 7 BMK on ilmas. We're all gonna... Aha, hyvä. Mä olis just sanonut, että we're all gonna die. Joo, se tappoi mut jo kerran, niin mä otin torjunta ja söin sen. Hyvä. No, mikä tää nyt on? Niin, mistä tän takaa? Just. Oi peruvia. Täh? Kato tota newsfeedia. Joo. Leopard 2K. Tapoit. Niin Bradleylla. Hei. Mä oon ajanut pitkän aikaa jo ilmatorjunta. Sä osuit sit. Se kato palo aikaisemmasta jostain. Joo, mutta siitä hei joku 5 minuuttia, kun se oli se mitä mä sanoin, että mä ammuin ohjuksella. Joo. Toi on T7-2 tossa sitten. Mikäs toi tuo? Mikä on tossa edessä? Oikealla sivulla. Tässä. Siis toi mikä... Siinä on Turmst. Niitä on 2. Turmst kuoli. No siinä on toinen. Ei, se on se kuoli joo. Mulla on vehkeä kohta. Aitan sitten bolliin. Jaha, ne vie A-takin. Tulee pommi ja mä kuolin. Ei jumalauta. Miks toi oma? Ei, toi... Ai toi hyppäs pois tosta koneesta. Mä näe sitä. Kerron kyllä heti, jos satun näkemään. Mä näen se. Se on suunnassa 100. Musta katot. Mä en tiedä, miten se suuri reagoi, mutta se tulee B:n suunnalta. Sille vielä mitään varmaan. Mutta tolle tee. PMP 2 on puhunut spawnilla. Nice. Mulla on alku vehkeä. Jäämis. Se on siinä... Se PMP 2 on siinä meidän spawnin. Mä kerkee sinne joku osa. Eikö sä pysy ilmassa? Ei. Melkein pysy. Oli se Milani mikä osa. Onks sulla vielä? Mutta... Mä en tiedä kannattaaks tähän ottaa.
kestää kuin 5 sekuntia tää. Missä tää saadaan pyörii? Se alkoi vähän sitkeästi ja sitten siinä oli hetkiä, kun oli vähän parempia ja sitten se muuttui ihan päin. Sitten se kosahti. Joo. Se meni ihan ketuiksi. Hitto vieläkö, mulla on kohta Bradley, mä saan ne tartit. Sitten se voi parantua. Toivottavasti. Mä pistän seuraavaan 200 modifier boosterin, niin varmasti. Sillä se ei parane. No ei. Se on tuplaa, mutta ei se kumoo, ne kumoo toisensa. Pelekki jää turmitseen. Niin. Turmst-päivä. Se on Kartax Fulda ja sinne vastaan 16 turtsia. Siinä teille. Ja yö. Ei tullut Fuldaa, mutta se tännekin turstit osaa lyödä. Spaceportin lykkäs. Paitaan P. Okei. Mä lähden oikeanpuoleiselta. Joo. Kyllä siellä lupaavasti on Venäjä vastassa. Venäjä, Kiina, Saksa. Nyt ei tullut Fuldaa, ei tullut yötä ja... Mutta hei, Venäjä, antaako Kiina, Saksa, niitä, niin me hävitään. Antaako se nyt niitä turmseja? Anta. Ja T-80 myös lisäksi sitten siihen... Tai kiinalaisten muodossa. Voisko se nyt olla niin julma? Kyllä mä uskon. Tän on tullut Rocket Cafe. Rocket Cafe. Joo. Mahtava. Mä oon tässä. Vähän paskoja. Kamalahintaisia vehkeitä. Mikäs siellä tropista? Minä tota Rocket Coffeea, Cafeta. Yritän. No sä. Saara täällä menee. No voi juman kauan. Missä? PMP2M. Ai mä menin väärälle puolelle. Perkeleen konetykillä, niin sitä ei enää ampu. Tuliko se sua kohta? Kyllä se tulee sieltä. Peen niinku ihan vastakkaiselta kulmalta, kun missä sää on, niin... No. Oi perä! Se oli paha. Siis se rupes ampuu, niin en mä nähä tehdä sille mitään, kun ruutu vaan välkkyy, kun se paiskoo päin näkö. Se oli siinä, missä sä oot nyt. Ei niin. Attention
tossa, mutta noi taisi saada se. Toivotaan. Sittenhän mä tähtäilen ihan pipa suunta. Tossa. Ei näyttää. Se kuoli. Ei. Mitenkäs tää nyt näin läpi huuto juttu oli? Niin, tämä on tietysti hyvä asia. Pitää varastaa A-ta. Ottanutkaa C-tä. Mä lähden tonne alle sitten pelastustoimi. Joo, mä jään tähän vahtiin, ettei tuota tuu ketään. Nyt kyllä niitä pitäis... No niitä vielä jokunen. Ei montaa, no. Mutta... Onkohan syvä toi jo vallihauta tai joki on? En tiedä. Meidän yhä tällä ikäs sais mennä nää. No ei. Mitään aikaiseksi. Ei niin. Bloody god damn it, sanois australialla. Joo. Bloody god damn it. We are here for the crocodiles and... 400 sörtsiä. 6900. Joo, ei mennyt hyvin. Mä olin XML koko peli. Mä sain kuin yhden. Joo.
Aina palaa vähän vihreätä, niin pistetään. Joo. Battle Wager. Tässä Prattilä nyt... Tässä Prattilä nyt paukuttaa menee, että sais ne patruunat sinut. Tänään pas... Pysy hengissä koko ajan. Äksä. Mm. Täytyy aloittaa sillä sitten tolle Prattlille. Mennä tonne snaippailee. Mä menen high ground. Mä MPT:n tonne suoraan aalle. Joo. Mitä se kirjoitti, se punainen? En tiedä. En ymmärtänyt reaaleissa. En tiedä. En varmaan pääse, kun siellä tulee. Vitsi! Tää on niin hidas tää Bradley. Hiakalla. Joo, mut tapettiin heti. Sama. Just sieltä ylhäältä tapettiin. Tulee lentokonettakin jo. Sitä tietysti siellä. No. On siellä turstia. Piipulle ei tapahtunut mitään. Nyt saapuu mun turretringin heti. Ja siellä oli PMP. Ne on kyllä tehokkaita. Oh. Ne odottaa siellä suoraan. Tää meni nyt ihan kankkulaan vitun kaivoon. Kyllä. Siis, tää on tosi hämmentävä, koittaa tällä ilmatorjuntavehkellä lukita. Niin, tää ei niinku tunnu lukittavan enää yhtään millään, yhtään mihinkään, tai sitten aivan mihin sattuu. Nytkin ammuitta helikopteria, niin se neliö tuli tohon kallioon sen kopterin alapuolella. Missä se kopteri nyt on? No, mä oletettavasti ammuin sen alas, mutta ei, se on toinen. Ei, on toinen. Kyllä mä niitä katsoin, kun tappaa. Missähän ne nyt on ne... Turmtsit tuolla? Jaa. Challengen DS ja... Yks Turmtsi siellä odottamassa siellä harjanteella. Tossa noin. Joo. Eikä yllätä. Siinä sillan edustalla on yksi. No, mä yritetään sinne. Joo, nyt ne pystyy ampuu jo.
se. Se on tappanut kaksi kertaa, mutta se DS. Ja mä lähdin nyt. Ainoa on elosella. Joo. Siellä vittu on näitä. Ei näy. Mitä? On tässä. Ei näy. Vähän eteenpäin, niin mä ammun sua täällä hernepäin. Tää paska ylety ampuu. Lentokone on sun etu vasemmalla kello. Kutos. Ei vaan siellä sun etu vasemmalla lentää kotiopäin yksi. Kello 10 matalalla. Kääntyy nyt. Nyt on sun kello 12. Tää lukkoo siihen, sait. Sait, onks tuu. Pitäs osu. Ei oo muka osu. Osu. Kans ajattelin.
Sä pelastit ton helikopterin. No niin pelastin, mutta ei sit paljon auta. Se sit tuli 2 lisää vielä. Joo. Nyt on yks suoraan edessä. Joo. Ei nyt... Se oli sellainen Amerikka. Joo, ei nyt Ukraina tai Amerikat mennyt kauhean hyvin. Ei niin. Sain Battle Trophy. Yksi vajaa miljoonasta leijonasta ja yksi yli backupeista, niin sain tämmöten personal discountin. No hyvä. Karmin jätä. PE-466. PC-466. Se on varmaan joku. Tosi hyvä, joo. Juuri näin. Jees. Tämmöstä tällä kertaa. Joo, tämmönen oli. Kiitoksia, nähdään, se on moro. Moro.